FC Lahti Akatemia Sudet 1-2 ryöstöretkellä käytiin. Mitkä valmentaja päällimmäiset mietteet tästä ottelusta? Aivan huikea fiilis. Kyllä niin kuin, päästiin johtoasemaan, kaveri pääsi tasoittaa loppuhetkillä ja saman tien sen jälkeen silti, vaikka se tasoitusmaali tuli, niin kuin näki jätkistä perhana, että nyt me tullaan vielä täältä uudestaan, uusi vaihe päälle. Ja aikaisemmin oltiin tehty jo vaihtoja, ne jätkät oli tuonut tuoreutta sinne kentälle ja saatiin luotua sitä kautta niin kuin se vielä se voittomaali sieltä. Huikea nousu vielä siihen loppuun, taistelu koko joukkueena. Erittäin hyvä fiilis. Tuosta Susien ensimmäisestä maalista Henrik Helsten nappasi sen verkko. Näkyi, että siinä jonkinlainen vapautuminen tuli Helelle. Epäonnistumisikin on tälle kaudelle sattunut muutama. Joo, ja sanotaan, että totta kai aina sitten nyt oli aikaisemmat ottelut, KTP ja klubin matsit, tiukat matsit siinä, ja nyt päästiin hyökkäämään enemmän. Ja totta kai se on pelaajille aina iso suoritus, kun pääsee tekemään maalin. Siitä tulee huikea fiilis ja se antaa niin kuin koko joukkueelle, antaa yksilölle ja koko joukkueelle niin kuin paljon virtaa. Näin se pitää purkaantukin tuollaisella tuuletuksella se maalinteko. Kyllä. Tuo voittomaaliksi jäänyt Niken 1-2 maali, niin oli kyllä melkoisen taistelun tulos siinä. Jonkunnäköinen susi henki kyllä nousi, vai mitä olet mieltä? No juuri näin. Se mitä tuossa just kanssa, niin kuin aikaisemminkin sanoin, niin siihen hyökkäykseen me lähdettiin juokseet täydellä voimalla. Jotenkin näytti siihen, niin sanoin, että hei, nyt tässä on joka jätkä sellainen, nyt me mennään painaa munkkiuuni, että sellaisella juoksulla ja sellaisella päättäväisyydellä, ja se taisteltiin sinne loppujen lopuksi verkkojen perukoille, ja sen jälkeen tuuletukset tonne pitkille melkein hiihtostadionille asti, niin kyllä siinä se ilo ja energia niin penkiltä melkein oltiin siellä kuin tuosta kentältä lähtenyt. Entäs sitten tämä meidän noviisi maalivahti, eli yli 130 liigaottelun pelaaja Ville Iiskola tänään debytoi Susien maalilla. Aika vakuuttavaa työskentelyä. Vakuuttavaa työskentelyä. Juuri sitä, mitä niin kuin oli odotuksissa ja mitä Villen kanssa juteltiin ja mikä hänen se kokemus ja rauhallisuus, niin sitä hän pystyi tuomaan tuohon joukkueeseen. Että ohjasi hyvin peliä sieltä takaa puolustuslinjalle ja erittäin hyvä suoritus osana joukkuetta hänet. Sarjataulukon tasaisuudesta kertoo jotain se, että tällä vierasvoitolla Sudet pomppasi 3 pykälää sarjataulukossa ylöspäin, niin nyt ollaan reilusti putoamassa viivan yläpuolella. Mitä mietteitä tästä? Pelejä on vielä jäljellä. Pelejä on vielä paljon jäljellä. 6 peliä vielä jäljellä tämän jälkeen. Ja jokainen matsi, jokainen kierros on aina niin kun ollaan lähellä putoamisviivaa ja siitä taistelua, niin se on tiukkaa. Se on jokaisessa matsissa on 3 pistettä ison työn takana niin kuin taisteltavana, mielenkiintoinen syksy tulee. Jos tällä asenteella loput pelit pelataan, niin en usko, että mitään hätää on. Kiitokset Toni tästä pelistä ja tästä haastattelusta, ja nyt lähdetään tuonne bussiin huutamaan, eikö niin? Kiitos, juuri näin. Kiitos. Kiitos.